Täällä on niin hiljasta. Hussissa ollaan. Just saavuttiin mökille ja saavuttiin Raition ja Irenen kanssa tänne. Onneksi ollut pitkä matka, mutta on erittäin pelottava. Mä oon just pelottaa yli kaiken ajan niin pitkiä matkoja. Semmosia, missä äijät menee motariin, että sä jotain satasta vastaan ja... Moi! Raitio on tullut jossain piilossa. Tänään mennään saunaan. Joskus 3 tunnin päästä me lähdetään takaisin ja... Raitio! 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 Radio! Laitit sut lukkoon sinne. Ei! Ai jee. 30 sekuntia. Me ollaan tänään Finnish Kottake Simulator IRL. Ai jaa. Tee musta semmonen Tom Brady edit. Mä en oo siis käynyt Ire täällä edes kunnolla. Tällä puolella. Täällä on tosi kuuma. Mutta tää näyttää ihan sikaa siistiltä. Tää on niinku leikkimökki. Ootteko te väsyneitä? Oot sä väsynyt? Niin se haittaa. Ai niin, Raitio, mä sain eilen ekan subin. Sampo-tilas. Onnittelut. Kiitos. Kiitos. Tänään mennään saunaan. Tänään te näette Raition. Oi. Okei, legit, joo. No, Lähetä toi mulle, joo. Me ollaan mökkilifeit. Jengi living life. Mut vennaa. Mitä? Oot sä käynyt täällä ennen? Oon kerran. Vittu, näettekö? Discordiin voi laittaa sinne yleiseen chattiin noitten editteihin. Pitäisikö meidän laittaa saunalämpää? Kun siinä menee tunti. Niin sillä aikaa me grillataan. Ämpää tää mökki. Ai mun ämpää. Joo. Mun mielestä on hieno. Tää on aika vibe. Tää on aika cozy vibe. Niin, mieti kun joku koputtaa tuohon yöllä tuohon Ai jaa. seinään. Kuuluu vaan silleen. Mulla itse kävi tollaan joskus pienemmän. Ai legit. Silleen, että joku kävi silleen. Siis mökillä vai jossain Mökillä. talossa? Tää näyttää legit ihan leikkimökiltä. Tää näyttää niinku semmoselta satumaailma leikkimökiltä tää huone tässä. Osuinko mä siihen legit? Joo. Kusit sä sinne? Sylkäsit sä sinne? Miksi sä annat mun juo? Mulla on Schweppes. Joo, muuten vaan. Miksi? Kun en mä jaksa sitä kokonaan. Ai, aloitit sen juomisen? Eli sä koskit sen huulilla? Joo. Eli me nuollaan periaatteessa, Joo. jos mä laitan ton suuhun. Mut se ei haittaa. Juo se. Okei. Sä kussit sinne, eli sä sylkisit sinne. Mä eikö juo sitä kokonaan? Onko se oikeesti? Mä oikeesti kusin sinne, siellä on mun rähkää ja se on kaikki. Okattu. Ja mut legit siis eilen ekat subaa ja siis toi oli ihan sairas juttu. Mä legit sekoisin siis. Siis noin taulutkin on ihan sairaita. Chippendale. Aasi. Toi on deep. Toi sun puhelin sopii tohon takkiin. Niin. Piti matchaa luuri fittiin. Näinkö hyppii trampalle? No, me ehkä pitää. Mulla ei oo sit uikkareita, et mä joudun olemaan alasti. Ai legit. Ei tota saa auki. Irene! Miks mä päästä pois täältä? Johdata meidät trampalle. Hyvää iltaa. Vittu mä vihaan jotain. Ollaanko 24 tuntia tollasessa hylätyssä talossa? Melkein täällä on käärmeitä. Ai niin, täällä on niitä myyräkuoppiakin. Mä en oo ollut ihan vittu pitkään aikaan trampalla. Mä heitän volti Okei. En mä edes viiti enää. Mennään niskoille. Okei, minkä tempun mä teen? Okei, chatti päättää tempun. Tiedätkö kun sä vanhenet, Niin. kun tulee se itsesuojeluvaisto. Mä en viiti enää heittää edes volttia. En legit viiti. Miltä toi näytti toi mun äskeinen temppu? Mä en viiti enää hyppiä. Mitä on tapahtunut? Oliks toi voltti? Ei, tää oli kuperkeikka ilmassa. Mikä vittu toi on? Sä vaan teit kuperkeikka. Eiks toi oo voltti? Ei, sun pitää läntää jaloille. No tuu ite näyttää vittu. Mä haluan bombaut taas sut. Älä, ei, mun jalat katkee. No niin. Heitäpä. Mä oon vaan vieras. Heität nyt temppu. Temppu libe. Selälle ees.
Anna mä tuun pompauttaa sitä ilmalla. Älä mun jalat katkelikin, tää tramppa katkee. Oli tää blokkausta. Ota. Kokeillaan. Hyppää. Jalat katkee. Ei katkee, kokeillaan pari kertaa. Mikä? Ai ei niinku ragee. Mä flippaan sun puhelimen. Joo, sori äijät, Raitio sammutti livään. Mun päät rupes särkeä, kun mä pompittiin äsken tossa. Tehdään niitä autoikkunan auto. On täynnä hyttysiä, kun mä lähdän. Ai legit. Joo. Ei. Väärä. Näitä piti laittaa siihen alle siinä Kottakin simulaatiossa. Niin. Ne pitää laittaa oikeesti. Ai legit. Joo. Tänään te todistatte Suomen parasta saunaliveä. Mä mun puhelin matchaa taas mun paitaa. Niin muuten. Ota. Haluatko tätä? Siis tää on legit se sauna, paitsi että ne lauteet pitäis olla tässä vielä jotkut. Loppuks ne lauteet? Loppuks lauteet vähän kesken? Äijä. Nice. Lailla. Blessaaks tää valomaan? Joo. 10 subi, niin Raitio menee istuu löylykiville. Joo, me tehdään toilenkin. Sampon tuli niinku. Onpa säälittävä. Mökkielämä. Tässä me paistaa makkaraa tänään. Toivottavasti, koska me ostettiin ne ainakin. Saunan jälkeen varmaan rupeaa väsyttää niin paljon. Tulla voi heittää tikkaa. Tällaiset keinot oli mun vanhempienkin pihassa. Pitäisikö mun mennä explorata ylättyy mökkiä tossa? Tossa on jotkut valaistukset, tossa aika siistiä. Tää oli kuulemma karhuraportteja siis. Älä mene sinne on. Ja sitä mä just pelkään eniten. Jos täältä hyppää karhu, niin mä oon ihan kokattu. Mä legit louki ei pelkään mennä tonne. Toinen oleva ovelta. Ja tässäkin on tramppa. Mitä? Miettikää, jos tuolla ikkunasta tulisi joku nyt. Ei. Mä näytän semmoiselta 13-vuotiaalta tubettajalta semmoiselle. Moi kaikki. Tänään tultiin pomppiin trampalle. Savupiipusta tulee savu. Okei, mä legit haluan päästä tonne sisälle, mutta legit jos siellä on karhu. Tuolla on varmaan karhuja oikeesti. Mä en tiedä, kun mä katson tätä näyttöä, mä en katso niinku mun ympärille legit yhtään. Ja tuolla on ihan hyvin jossain tuolla vois kurkkia joku oikeesti. Tai käärme vois olla tässä maassa mun vieressä. Tuolla kuuluu jotain. Onko sauna nyt mennyt päälle? Rehellinen vastaus vai valheellinen vastaus? Kumma sä haluat? Kumma sä haluat? Se on sun valinta. Kumma sä haluat? Rehellinen vai valheellinen? Ei, me struglataan vielä. Olisiko sauna klonkku live? Joo. Mä oon itse Sauna Klonkku, se on mun toinen nimi. Tässä on niinku tosi paljon tuollaista puskaa ja mä en nyt uskalla laittaa jalkaa sinne, varsinkin jos mä en katso kameraa. Ja sit mä en tiedä yhtään mitä siellä sisällä on. Tolleen pimeässä vielä, tai loukii semmosessa hämärässä. Katsotaan sit kun Irene tulee sieltä ulos, niin et niinku mennäänkö me sinne. Hyvää iltaa. Mitä ei? Tee musta silleen, mä teen Lamar Jacksonin videon. Mitä ei? Mitä sä oikein teet? Et sä tiiä. Klipatkaa. Lop. Kahvi on täällä. Äijät. Mulla on loukki semmonen olo, että ne on vihaa mua tuolla oikeesti. Ei jaksa oikeesti yhtään. Sä vaan striimaat, miksi me ei vaan hengata normaalisti? Täällä on ihan sikakuuma, täällä niinku istuis saunaslekin. Ootteko ikinä nähnyt Twitchillä, että niinku miehet, pojat striimaa sille ilman paitaa? Ihan vaan hypoteettisesti mietin, jos mä kävisin saunassa, niin voisinko mä olla liveessä ilman paitaa? Kuka on pottukoira? No sittenhän mäkin voin olla. Mä vaan kysyn hypoteettisesti, että en mä todennäköisesti striimaisi siihen asti. Mä varmaan chillataan tää loppuilta sitten. Mä lupaan toi äijä pomppii trampalla tuolla. Äijäs kutsunut mua. Ei pompikaan. Tuli vähän creepy vibes. Mä en tiedä pitäisikö mun offaa jo. Koska. Aika kauan nyt ollaan striimi päällä pidetty. Varmaan tunti. Mulla ei ikinä ollut IRL-striimi ehkä noin. Ei kun itse asiassa yksi striimi oli sieltä jostain karaokebaarista. Mut joo, kiitos paljon äiti. Tervetuloa uudestaan liveihin! Vihreä omena.